hyvät naiset ja herrat, tervetuloa Final Fantasy 14 pari. Täytyy sekunti miettiä, että mikä se oli. Final Fantasy pari. Jatketaan meidän seikkailuamme. Mennään puhumaan Raubahille. Tappaja! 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 Kamala. Melkoiset lyriikat. Täällähän on. Minä olen odottanut sinua, Rima. Uskon, että olet parantunut. Hyvä, koska on paljon tehtävää. Tehtävää, jonka minä tahdon sinun tekevän. Jahas, niinpäs tietysti. Totta kai, minun laitetaan heti homma. Vai kukaan muu mitään? Kuuntele hyvin, Rima. Tässä kestää jonkin aikaa selittää. Hän haluaa kertoa jotain hyvin tärkeää. Minä olen valmistellut nämä kirjeet Eorzean allianssia varten. Eorzean liittoa varten. 5 vuotta sitten me katsoimme voimattomina, kuinka veljemme ja siskomme hävisivät, kuolivat Karteneossa. Ensin Garleanaiden kautta ja sitten jonkun helekkarin Primalin kautta. Joo. Eikä kulu päivääkään, kun minä en ajattelisi meidän kaatuneita ystäviämme. Ja valon sotureita, jotka katosivat jälkiä jättämättä. Kalamitin tragediat, niitä ei helposti unohdeta, eikä niitä pitäisikään. Niiden asiat, jotka ollaan menetetty, niiden muistaminen. Se muistuttaa meitä siitä, mitä meillä yhä on. Ja näin minä aion merkitä juhlavuoden Battle Kartenion taistelusta tällaisella muistopalvelusjutulla. Muistamalla kaatuneita. Joo. Minä toivon, että minun kaltaiseni muissa liitoissa hyväksyvät tämän saman. Tai jotain tällaista. Ja minä taidan, että sinä viet minun sanani heille henkilökohtaisesti. Miksikö sinä? Koska sinun tekosi merkitsevät sinut lähimmäksi asiaksi, mikä on Warrior of Lightia. En voi ajatella ketään muuta parempaa tähän rooliin. Kysymys kuuluu, hyväksytkö sinä tämän? Kyllä minä hyväksyn. Se on päätetty. Sinä matkaat Grinaniaan ja Limsalominsaa minun virallisena representaatiootitiipina. Nyt sitten suuret seikkailut odottavat, eiköhän? Siinä on melkoista matkaa. Mutta minulla ei ole aikaa eikä kärsivällisyyttä odottaa, kun sinä minä tekisit sen jalan. Minä siis annan sinulle luvan käyttää ilmalaivateitä, joka yhdistää 3 kaupunkia. Apua mun selkänoja yrittää tehdä jotain hyvin ikävää. Hyvin ikäviä asioita. Joo. Näin se menee. Näin se kulkaas menee. Poissaavat päivät, kun ilmalaivat oli kaikille avoimet. Aina iäti läsnä oleva imperiaalien hyökkäyksen uhka on pakottanut meidät erittäin vakaviin turvatoimiin julkisten turvallisuuksien tähden. Ja näinpä siis. Näinpä se menee. Tämä on tilanne. Joo. Oli myös muita, jotka jotain bla bla bla. Mutta, Rima. En ole ainut, joka näkee sen. Sinun potentiaalisi on suuri. Mutta olen sanonut tarpeeksi. Sultaanan nimeen, siispä. Annan sinulle luvan lähteä. Näe kaikki Realmin ihmeellisyydet, minkä vuoksi valon soturit riskeeraisivat kaiken.
täytä lupauksesi. Ja jos tulee miestä tai petoa vastaan, niin isken nopeaa ja tosi kovaa. Sillä voitto kuuluu töykeimmälle tyypille. No nyt menee rima ja hyväksy kristallikutsumus. Tai niin, joo, kuuntele kristallia, jos sinä ikinä eksyt. Kuuntele sitä. Ja ehkä elämä taas kukoistaa, joo. Joo, viehän nämä viestit noille. Näin sen täytyy tehdä. Sinun on tehtävä tämä. Speak with Mamori. Okei, mennään puhumaan Mamorille. Hap, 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 hap. Elikäs piakkoin tästä kohtaa eteenpäin, niin tässä kohtaa niin kuin tässä pelissä on tosiaan niin kuin kolme aloituskaupunkia, mihin meidän nyt on tarkoitus sitten lähteä käymään niissä kahdessa muussa, niin tässä kohtaa pelin tarina pikkuhiljaa niin kuin kaikki kolme aloitusta niin kuin yhdistyvät. Niin. Eli siitä vähän niin kuin alkaa oikeasti se päätarina pikkuhiljaa, niin kuin se tärkein osuus. Tämä oli tämmöistä alkuhösellystä. Ah! Olet siis palannut tapaamisesta Raupahin kanssa. Mitäs isolla miehellä oli sanottavaa? No, eipä tossa sen kummompia. Ihanko tosi? Ihanko henkilökohtainen tällainen Flame Generalilta itseltään? Ah, sinä viet siis suuren miehen sanat muille allianssien johtajille. Näinkö se on? Ja vieläpä ilmalaivalla. Voi Jeesus. Se on kunnia ja suuri se onkin. Mutta en voisi kuvitella ketään parempaakaan siihen. Minä olen ylpeä sinusta, Rima. Minä todella olen. Nyt sanottakoon, että Raupa kertoi tämän sinulle, mutta tai luultavasti hän kertoi sinulle, mutta monetkaan eivät saa käyttää airshippeja näin. Mä kutsun sitä ilmalaivaksi, mutta vaikka ei se ole tyypillinen ilmalaiva. No se on ilmalaiva. Airship. Useimmat menevät hautaan ennen kuin ikinä edes näkevät Eorsea yläpuolella. Harvat Talissa tietävät edes, miltä Limsalominsan siniset virtaavat meret näyttävät. Tai Gridanian vihreät metsät. Mutta et sinä, Rima. Sinä näet nuo ja paljon muutakin. Minä ikinä menetkään, niin siellä on paljon kaikenlaista. Tai ihmiset, jotka tapaat, paikat, jossa käyt. Sinä hyväile näitä kokemuksia. Sillä ne ovat pricelessejä. Tämän sanottua, niin täytyy kyllä myös sanoa, että olehan varovainen siellä. Uldah ei ole ainut paikka, missä on omia ongelmia. Ja sinä kyllä löydät uusia ongelmia Limsasta ja Gridaniasta. Limsaa, Lominsaa. Limsaa siellä on paljon. Totuus kerrottakoon, että sen ehkä kenraali haluakin sinun tajuavan. Hän taitaa tietää, millainen mies sinä olet, Rima. Ja minkäslainen kysyt? No, sellainen, joka ei voi pitää nokkaansa poissa toisten bisneksestä, tietenkään. Äläkä koskaan muutu. Turvallista matkaa, Rima. Minä näen sinut taas, kun palaat. Turvallista matkaa, me toivotamme näin. Väärinpäin. Joo. Selvä homma. Mennäänpä hissillä sinne. Hissillä lähdetään. Tappaja! Tappaja, tappaja. Tappaja. Tappaja, tappaja, tappaja. Oh, tuosta. No katsopa, mitä sä teet? Anteeksi, kyllä haluan mennä. Yes. Mene seis. Meillä on tää ovi auki. Miksei mitään tapahdu? Tervepä terve. Hyvää päivää, sir. Teko haluatte
Tätä kautta pääsee muuten Limsalominsaa, sitäkö tässä haluatte? Jos en väärin ole ymmärtänyt, niin sinä olet Flamekenraalin tämä lähettämä matkalainen. Rima Saurus, vai mitä? Highwind Skyways palveluksessanne. Lennättekö meidän kanssamme tänään? Kyllä, kyllä lennän. Ehdottomasti. Tuolla on taas jumalaton kasa sitten noissa kaupungeissa noita pienilevelisiä sivutehtäviä, niin mä luultavasti ignoran niistäkin suurimman osaa, koska tää tarina nyt on tärkeä. Ehkä joskus voin niitäkin tehdä, mutta kyllä mä mieluummin kuvaan ihan näitä tärkeimpiä osuuksia. Huomio kaikki matkustajat. Erssippi lähtee Limsalominsaa juuri parhaillaan. Kaikki tulkaahan kyyttiin tai olkaa tulematta. Let's go. Meikäläinen lähtee yksin. Ruorimiehen kanssa. Jei, sinne lähtee. Hei hei kaikki, hei. Kun me ensimmäisen kerran tapasimme sultanttiriin alla, minä aistin jotain epätavallista hänessä. Tuntuukohan heistä samalta? Onnea matkaan, Rima! Onnea matkaan! Jos olen oikeassa, niin he laulavat ja yleistävät. He laulavat sinusta kuule ennen pitkään kaukana joka paikassa. Muista aina kävellä kristallin valossa. Sinne lähdettiin. Kaukaisiin maihin. Tuo ei ole meidän alus. Jos sitä ei ihmettele. Jos sitä epäilet, niin tämä ei ole meidän alus. Tätä peliä on tosiaan muokattu. Sen jälkeen kun mä oon tämän alkutarina osan tästä pelistä edes mennyt, niin tässä saattaa olla asioita, joita mäkään en oikein edes näe. Mä en tiedä yhtään, miten voidaan muokattu. Tähän tuli yhdessä kohtaa tosi iso päivitys. Ne on vähän korjaillut jotain asioita ja tehnyt paremmaksi ja näin. Laatua paremmin. Siitä on 15 vuotta.最大最強の飛空戦艦アグリウス率いる大艦隊による電撃的進攻作戦。この一手でモードナの人類攻を抑えることで、エオルゼア平穏を確かなものとするはずだった。 だが、上昇無敗の我が艦隊の前に現れたのは、 天を覆い尽くさんばかりのドラゴンの群れ、そして現出せし源流ミドガルズオルム。相打つ形で仕留めたものの、アグリウスは落ち、我らは軍を引かざるを得なかった。 Noita mä edes yritän lukea, mitkä skippaantuu itsestään. Niitä mä edes yritän kääntää. Kyllä mä luen tietenkin, mutta... Joo. Eorzea. Itsuari no kami ga chōe o bakko suru shōkon no chi. Loistava realmi. Täynnä vääriä jumalia. 2度にわたり帝国の攻勢を跳ねのけし、 今は指揮地。
Musta tuntuu, että tää kohta on saatettu ehkä tehdä uusiksi, koska mä en muista, että tällä hahmolla olisi tässä kohtaa vielä ollut ääni, niin kuin ääninäyttö, kun tässä välillä on ääninäyttöjä, välillä ei. Mutta tää ei niin kuin yhtään vaikuta tutulta. Kaikki tuho, mitä siellä jopa meteoriitti. Ja suuri synti. Ja kaikki feilasi sen. Kaikkiassa feilattiin ottaa siitä kontrollia. Tämän feilauksen vuoksi Realmi on hukkunut syvempään. Tämä on aivan pilalla koko maailmaa. Ja siltikin se täytyy pelastaa. Vain Karleamme johto voi tuoda järjestyksen eurossa. Ja näinpä se jää meidän tehtäväksi. Ohjata miskaidetut massat heidän ignoranssistaan. Me olemme yhtä mieltä, Lordi Van Bailsar. On tässä ehkä ollut aina ääninäyttelyä, mä en vaan muista. Hei, onko Legatus, suunnitteleeko hän todella jotain Eorseaan kääntymistä? Mitä reiässä saat? Me ollaan keskellä valmistautumista uuteen kampanjaan, ja se on tosi iso kampanja. Mutta mä ajattelin, että minä luulen, että keisari luovutti läntisistä maista. Joo, Kartenioissa häviämisen jälkeen. Mitä Legatus voisi mahdollisesti saada yksin toimimalla? Gaius Kakka. Minä aavistan, että joku epäilee Legatuksen suunnitelmia. Viisaita suunnitelmia. Nero-sama! Herra! My lord! Pyydän, kutsu minua Neroksi. Kerrohan, missä te synnyitte? Othardissa, herra. Alamigossa, minun herrani. Koodinimi Hemingway, sanoisinko. En tiedä, mitä sinä... Hiljaa. Sinun vastaväitteesi eivät muuta sinun kohtalosi. Voin lannua sinulle. Frumentarium näkee kaiken. Ksada, katazuke toke. Siivoa tämä sotku. Äläkä missaa mitään. Tai muuten minä en oikein pidä siitä. Käskystä, herra. Karlor. Pian sinä saat tietää magittekin todellisen voiman. Anteeksi, en ollut minä. Pidä se miekkapyssy kaukana minusta. Se on ollut pidä. Takaisin meidän pariin. Limsaa lominsaa. Täällä on paljon limsaa. Limsaa omin lominsa. Omin lupinsa. Omin lominsa. Loma, jossa juodaan paljon. Lomaillaan limsojen kerran. Joo, limsaa lominsa.
eikä juodaan limsaa lomien kerran, eli limsalomiin, niin kyllä, näys se, täytyy, niin se menee, usko pois. Tää limsalomiin saa yleensä tosi vilkas kaupunki pelaajien suhteen, täällä voi olla kaikenlaista höpönpöpönpöppöä liikenteessä. Sinä varmaan tykkäät. Eiköhän? Sinä olet Uldahista, etkä olekin. Tervetuloa Limsalomin Sansör. Admiral Bluefish Hyn odottaa sinua. Brr. Mä en tiedä mitä mä tunnen. Sinä olet Uldahin matkalainen. Tervetuloa Limsalomin Sansör. Admiral on sinua odottanut pitkään. Tai siis joo, ei pitkään, mä oon odottanut silti. Pyydän mene Kraus Korpin hissiin heti kun vain ehdit. Se vie sinut Bulwark Halliin. Kun olet siellä, niin puhut Santahailille. Hän tahtoo näyttää sinut eteenpäin. Bulwark Hall. Yes. Tästä kaupungista mä aloitin mun ekalla hahmolla, millä mä viime vuonna aloin tätä pelaa, niin se tosiaan on jäänyt mun parista muusta hahmosta jälkeen tarinallisesti, kun mä olen pelannut muilla, mutta tältä kaupungista se kuitenkin aloitti. Greetings, sir. Tervetuloa meidän kaupunkiimme. Jos taidot, niin me tahtoisimme tarkistaa tämän sinun viestisi. Kaikki näyttää olevan kunnossa. Pahoitteluni. Me emme voi tehdä mitään virheitä, ymmärrätkö? Pyydän, astu tähän suuntaan. Haide! Sisään vaan! Joten siispä hopeakieliset kauppiaat ovat lähettäneet seikkailijaa puhumaan meille. No, näyttää siltä, että Uldahit uskovat sinua. Tähän suuntaan. Olette tervetuloa Limsalominsaan. Minä olen Limsalominsan admiraali ja Maelstromin komentaja. No niin, mitäs uutisia Tanalasta? Tanalanista. Ääni katosi. Memorial Service kunnioittamaan kaatuneita. Kautta 7 helvetin. Onko sitä tosiaan 5 vuotta? 5 vuotta sitten Karlean imperiumi yritti viedä Eurosean meidän otteestamme. Se oli vastaus imperiaaliseen triattiin. No, joka tapauksessa me muodostimme Eurosean allianssi tällaisen liiton. Karle Mald was not content to wager Alan Simplecontest Marshall. Heillä ei ollut ainoastaan armeijallista suunnitelmaa. Heillä oli myös toisia suunnitelmia. Meteoriprojekti. Legatus Nile van Darnus, helvetti hänet vieköön, yritti puhdistaa meidän realmimme viemällä pienemmän kuun Dalamudin taivaista ja pudottamalla sen meidän niskaamme. Epätoivoissaan yrittäessään lopettaa tämän lunaattisen sekopäisen jutskamme, marssimme meidän voimamme Cortenia Flatsiin ja siellä me tapasimme
VII Imperial Legionin taistelussa. Koskaan ennen en ole nähnyt sellaista taistelua kuin Kartenia on taistelu. Ja minä olen nähnyt monia. Mutta... joo, vaikka yritimme parhaamme, niin ikävästi kävi. Dalamudin sisäisestä kuoresta tuli siivellinen painajainen, lohikäärme, joka oli kaupungin kokoinen. Se oli Elder Primal Bahamut. Ja se yritti tehdä Eorseasta 8. helvetin. Imperiumit pistettiin liekkeihin, kun taas meidän omat armeijamme selvisivät hitusen verran paremmin. Oli kuin koko maailma olisi palannut. Sanat eivät voi selittää tätä. Ja siltikin jonkin ihmeen kautta osa meistä selvisi. Vaikka olin valmis kuolemaan, suuri valo sokaisi minut ja vei minulta tajuntani. Kun minä sitten heräsin, lohikäärme oli poissa ja yhä savuava maa oli muuttunut kaikeksi muuksi kuin mitä tiedämme. Jos Arkon Lousoiks olisi yhä kanssamme, hän yrittäisi valottaa hieman näitä tapahtumia. Mutta hän ei ole. Pelkäämme pahoin, että... And I fear we will want for this. Hän ei ole, ja luultavasti tarvitsisimme hänen tietoisuuttaan tulevaisuudessakin. Mutta eipä häntä ole. Kun meidän valtiomme struklaavat tästä tuhosta nousuu, petomiehet yrittävät kiusata meitä lisää. Jos me emme pistä meidän erilaisuuksiamme erilleen ja ala rakentaa yhdessä nyt, niin vihollisemme saattavat napata meidät. Enkä minä puhu ainoastaan petomiehistä, beastmeneistä. Älä luulekaan, että Imperiumi on unohtanut sen, mitä he haluavat Eorseasta. Imperiaalit ovat meidän rajoillamme, odottavat hyökkäystä. Helkkari viekköön, me tarvitsemme championeita korvaamaan kaiken, mitä menetimme. Mutta ei siinä ole mitään järkeä. Aika on lyhyt ja kukaan ei pelasta meitä. Näinpä meidän on pelastettava itsemme. Meidän kaikki, jotka ovat selvinneet siitä täystuhosta, heidän täytyy työskennellä Eorsean puolesta yhdessä. No, Raupa on oikeassa. Minä hyväksyn hänen proposallansa. Eikö hetkinen, oliko se... Puhuiko se edes itse tuossa? Ihan sama. Kuunteliko se puhelua? No joo, joka tapauksessa näissä se on. Sinun tehtäväsi on tehty täällä, seikkailija. Katsokin, että Flame Generaali saa minun vastaukseni. Sinähän matkustat seuraavaksi Gridaniaan, eikö niin? Tervehdi Elder Seedheeri. Sano terveiset Elder Seedheeri. Kerro hänelle, että susi on nuuskinut ympäri talleja. Se on tommonen pikkuinen vitsi ja aika huono makuukin sellainen. Mutta kerro hänelle se. Joka tapauksessa. Nähdään taas, Rima. Navigaattori ohjatkoon sinua matkallasi. Navigaattori ohjatkoon sinua. Mikä? Ei mulla ole navigaattoria. Navigaattori taisi olla joku yksi jumalista. Tai ainakin se lempinimi tai jotain. Joo. Mitä bisnestä sinulla on? Se ole bisnestä, niin älä tule tänne. Okei, seuraavaksi lähdetään Gridaan. Tässä kohtaa me voitais tehdä täällä mutta itse asiassa mä katson, onko täällä mitään sellaista sivutehtävää, jonka mä haluan tehdä. Hops.
täällä ainakaan äkkiseltään näy mitään sellaisia. Käydäs tuolla ylempänä. Eikö alempana? Ylempänä. Ylempänä, joo. Käydään ylempänä katsomassa, ettei siellä näy sellaisia sinipohjoisia tehtäviä. Kyllähän siellä näkyy noita kiltatehtäviä, mutta en mä niitä nyt ala tässä kohtaa tekemään. Mä haluan tietää, onko täällä näitä sellaisia. Okei, ei täällä ole nyt mikään, mikä mua kiinnostaa. Paitsi se, että meidän kannattaa oikeastaan nyt kun mainitsen, niin aktivoida kaikki nämä aetheryttä kristallit. No, pyöräsitään täällä kaupungissa samalla. Nämä meidän kannattaa aktivoida, niin se nopeuttaa meidän matkustamista sitten myöhemmin. Näillä alueilla kuitenkin tullaan vielä liikkumaan. Melkein unohdin. Se on sellainen asia, jonka joskus unohtaa. Koska se on tottunut, että ne on jo valmiiksi aktivoituneena. Mutta uudella hahmolla ne ei sitten olekaan. Täytyy muistaa. Äkkiä, jos ne käy juoksemassa kaikki läpi. Kyllä, kyllä. Oliko helikopteri menisi tuolla kaukana? Ei se ole helikopteri, se on lintu. Lintuhan se siellä. Lintu, lintu. Täällä olisi niin kuin kulinaristikerta. Jos haluat alkaa kokkailemaan tässä pelissä, niin tämä on sellainen paikka. Tämä peli on vetänyt aika paljon puoleensa Sword Art Onlyn faneja, mitä mä oon huomannut. Täällä on aika paljon kaikkia siihen viittaavia kiltoja ja mihin mä oon menossa. Ja hahmoja ja kaikenlaisia. Enkä ihmettele, koska tää kuitenkin on tämmönen tosi. Tää pelin tekijä, niin kuin se joka omistaa tän, tässä niin kuin päätekijä, niin hän itsekin pelaa tätä peliä, niin siitä jo tietää tätä peliä. Tätä kehitetään jatkuvasti, että tämä on tosi hyvä tällainen MMO-peli, niin sitten en ihmettele, että miksi sitten monet Sword Art Onlyn pelaajat pelaa tätä, koska täälläkin voi helposti eksyä elämään omaa elämäänsä. Ehkä, niin, joo. Kyllä, kyllä. Ja tosiaan kuin kaikille noille kraftaajillekin, ruoantekijästä muihin, niin omat tehtävälinjat, niin se tuo sellaista moniulotteisuutta niihin. Niihinkin. Omat tarinat kaikille. Sitten mennään aktivoimaan tuo pää, toi kristalli. Noin, nyt on kaikki laitettu. Kaikki aktivoitu. Nyt sitten matkustetaan Airship Landingiin. Ja lähdetään kohti Gridaniaa. Päivää, sir. Teko haluatte matkustaa Gridaniaan? On kunnia palvella teitä. Oletko valmis matkaan? Kyllä. Kyllä minä olen. Sinne vaan. Jaa, eikö meille mentykään vielä? Three gangplank. Kyllä. Sinne sitten. Tällaiseen metsäisempään paikkaan. Luonnon läheisiin.
Tervepä terve. Haa, sinä olet se matkalainen. Elder Sedzen Sösösör odottaa sinua. Tervehdys, hyvä herra. Sinä olet Uldahan matkalainen kollekin. Antakaa kun kerro. Kerro konsureerille Nofikan alttarilla. Hän saattaa sinut Lotus-standiin, missä Elder Sitzer odottaa. Hyvä on. Hyvä on. Minä teen sen. Joo, niin. Muistetaanpa sitten täältäkin aktivoida nämä. Aktivoidaan nämä nyt tästä näin. Noin. Sitten tehdään tästäkin favorit. Noin, se on siinä. Se on siinä kyllä, kiitos. Sitten tuolla on yksi jousipyssykin tässä. Jos bardiksi haluaa alkaa tässä pelissä, niin täytyy aloittaa jousipyssy. Jousipyssyn käyttäjästä ja sitten se... Sitten kun se on tarpeeksi iso levelinen, niin sitten sen voi päivittää bardiksi. Mm. Jos haluat vähän alkaa soittelemaan. Me emme luultavasti ala tällä partiksi. Tästä sisään vaan. Old Gridania. Gridania on ehkä rakenteellisesti kaikkein simppelein näistä kaupungeista, kun se on vain niinku plätsi. Niinku. Tässä on, täällä on vanha Gridania, täällä pohjoisessa näin. Ja sitten uusi Gridania oli tuossa toi alempi alue, missä me oltiin. Ei ole mitään kerroksia ja tälleen, jumalattomia kerroksia, toisin kuin noissa toisissa. Niissä, silloin kun mä vasta aloin tätä pelaa, niin mä olin ihan eksyksissä niissä koko ajan. What the hell? What is going on? Tosin tässä on tää karttajärjestelmääkin vähän päivitetty siitä lähtien, niin... On tämä silleen vähän simpelimpi kuin silloin. Jee. Tässä kaupungissa on tietysti ihan omatkin tansa, mihin voisi liittyä, jos haluaisi, mutta ei nyt keskity tänne. Täällä esimerkiksi on Lancers Guild, eli keihän käyttäjiä. Näin. Juoksennellaanpa sitten täältä. Herätään nyt täältä. Kaikenlaista sitä. Tässä on tämmönen ihme tyyppi, jolta voi ostaa. Olette saaneet niin paljon aikaiseksi, että bardit laulavat sinusta lopun ikäänsä. Ahahaa. Oh, en tiennyt olevani jo niin kuuluisa. Tässä on palkinto. Sinä voit nyt ostaa achievementtipointeilla achievementtipalakintoja. Meillä on vain yksi achievementtipalkinto, mutta sitten kun niitä kertyy, niin voidaan täältä ostaa jotain pieniä random juttuja. Eikö me tämmönen pystyttäisi jo esim. Ostaa, mutta ei ehkä kuitenkaan. Ei ehkä kuitenkaan ihan tollasta osteta, joo.
Joo. Tuli, haluaisin vaan näyttää tuota. Voidaan jossakin kohtaa sieltä sitten ostaa noilla achievement pointeilla. Jotain pientä. Ratsuja tai jotain. Ai tossa on... Tuolla itse asiassa pääsiäiseventti. Se meillä onkin vielä aikaa tehdä se. Mutta tehdään nyt näin, että... aktivoidaan nämä kaikki. Nämä... kristalliutskat aktivoidaan ne ja... sen jälkeen... sen jälkeen saunotan ja mä selitän. Joo. Päätetään tämä jakso sitten siihen. Voidaan sitten seuraavassa jaksossa tehdään toi pääsiäiseventti pois. Käydään se tekemässä, koska se on nyt aika harvinainen tehtävä, kun se on vaan pääsiäiseventti. Oikeastaan se on pian ohikin, niin me ehdittiinkin tänne juuri parahiksi. Parahiksi ehdimme tänne. Joten sen puoleensa, eipä siinä mä aktivoin vielä ton yhden kristallin ja päätämme tämän jakson sitten siihen. Kiitos kun katsoit. Nähdään sitten seuraavassa jaksossa. Minun nimeni oli Rimpula. Se on nyt sitten hyvästi ja hei podei.